työskenteli Tenttulla 26 vuotta Pyhtää kirkonkylä. Ja minua pyydettiin mukaan tähän kuntapolitiikkaan ja mielestäni minulla on Pyhtäällä paljon annettavaa. Meillähän on täällä Pyhtäällä mielestäni kaikki perusasiat kuitenkin kunnossa. Hyvät terveyspalvelut, paljon yrityksiä, kuitenkin jonkin verran työpaikkojakin näin pieneksi kunnaksi. Missä Pyhtää sitten on ollut julkisuudessa, muun muassa tämä Keihässalmi-tapaus, jossa kunnan päättäjät päättivät myydä yksityiselle henkilölle maata ja satama-alueen, jonka kunnostamiseen oli käytetty verorahoja, EU-rahoja, ja kellään ei tullut mieleen kirjata esimerkiksi kauppakirjaan rasitetta, jotta kuntalaiset ja kesäasukkaat voisivat käyttää tätä yhdessä rakennettua satamaa tukikohtanaan. Se on vähän jokaisesta kiinni, että halutaanko sinne sellaisia henkilöitä, jotka tekevät vain päätöksiä ja vähän rypistävät papereita ennen kokousta, vai halutaanko sinne joku, joka lukee ne paperit läpi ja tekee järkevää ja kauaskantoista kuntapolitiikkaa. Mistä muusta olemme olleet negatiivisesti julkisuudessa tämä lentokenttä ja jatkuvat siihen liittyvät valitukset, joita on tullut yksi toisensa perään. Kaipaako Pyhtää tällaista negatiivista julkisuutta, vai pitäisikö meidän yhdessä keksiä jotain positiivista? Totta kai ihmisellä täytyy olla oikeus kritisoida päätöksentekoa ja valittaa, ja ehkä valituksestakin voi vielä valittaa, mutta jossain kohtaa pitäisi lyödä stoppi sille ja jatkaa elämää eteenpäin ja kehittää yhdessä tätä kuntaa. Ja mitä kunta on tähän mennessä tehnyt näiden niin kutsuttujen syrjäkylien, vaikka Purolan ja Kirkonkylän eteen? Jättänyt uusimatta tämän maston vuosisopimuksen ennen kuin on edes uusia mastoja pystytetty tänne päin. Haluatko sinä juuri äänisi kuuluviin?